puoliksi. Hyvä. Seuraava kimppu, pisen ito. Sinne vaan. Nyt mennään mettälle. Täällä on punaisia. Me hoitelen ne. Kato, nyt pääsee selkään pistään siitä. Ei vieläkään. Nyt osu selkään joku näpeille. Sininen voittaa 2-1. Pidetään kypärä päässä. Varmisti ja tulppa päälle nyt! Hyvä poja. Hyvä sininen. Näytä vielä kypärä osumo tällä miehellä. Oh-oh.